it's working, apparently. Okay, strong maybe. Strong maybe. Yeah, I was surprised to see that there's like huge amount of people that are fan of this game. Joo, FDF mode ja Operation Flashpoint ylipäätään on ollut hyvin selkeä, mistä vihollinen tulee. Tämä on tiedustelureissu. Get to the surveillance spot. Unknown soldier's grave. Petri Honka rampoilee taas. Tätä tehtävää mä en muista kyllä hirveän hyvin. Metsän laitaa tuossa mennään. Okei, tuolla näkyjään menee asiakkaita. Tää on kyllä aika suklaata tää kolmas, third versioni tässä. Mulla olikohan tää ase vaimennettu? Ei oo vaimennettu. Tää oli tiedustelureissu, niin saa aloittaa sotaa. Näyttävät olevan ihan rauhallisina. No, nelivedolla pääsee minne vaan. Tuolla rannassakin on porukka. Meidän valitettavasti tulee tähän suuntaan. Otetaan taas irti tässä vaiheessa. Saiko tän toimii siis Steam-versio armoon? Mä kuvittelisin, että saa. Meinaa siis, eihän se ole mitenkään
ihmeellisellä tavalla liitetty edes Steamiin. Toisia on ne pelit, jotka on oikeasti riippuvaisia Steamin koodista. Esimerkiksi chatin tai voicein kautta. Niitä on vähän vaikeaa irrottaa. Pelailin joskus tätä aika paljon. Aika monikin on pelaillut, joo. Mutta mun mielestä siis, etenkin jos sä kytket pois ne automaattiset päivitykset siitä Steamin pelistä, niin kyllähän sun pitäisi niinku se pystyä päivittämään. Tossa on mulla blogikirjoitus. Löytyy YouTubesta, missä on ohjeet niinku tän päivittämiseen. Mä teen kaveriporukalla päivittämisohjeet, missä on kaikki, miten sä uutsi bugin korjaat ja kaikki tämmöset näin. Tässä oli hirveä kasa juttua, mitä piti säätää. Mutta että joo, se löytyy sieltä ja pitäis toimia myöskin Steam-versio. Mistäs tämä vielä sai? Siinä on linkit kyllä. Siinä on kyllä, on tosiaan niin kuin, latauslinkit löytyy siitä samasta kirjoituksesta. Monipelitehtävät oli, ja sitten mä julkaisin muutaman itse tehdyn, tämän vuoden aikana tehdyn tehtävän, niin myöskin MP-missioita. Mutta että joo, siinä blogikirjoituksessa oli kaikki, käsittääkseni kaiken mitä sä tarvit. Ihan kaikki. Siis jopa niin kuin tehtävän rakentamiseen asti kaikki. Mutta on ladattavissa siis vielä netistä. Pelinhän itsessään saa vaikka Gogista ladattua. Se oli maksa tosi vähän muistaakseni. Mission plan updated. Ja siinä on ammuslaatikko täynnä satsuja kuitenkin. Tuleeko kolari? Ei tullut kolaria. Jaha, tuohon rekkaan tästä tuli jotain vikaa. Jos tuon sen, niin siltä on hetken tukossa. Okei. Okay. Petri Honka lähtee rampoilemaan, niin tässä vaiheessa. Mikähän meillä olisi hyvä? Steamissa 70 senttiä arma ykkönen. Ei paha. Ei paha. Toi on vielä parempi kuin mitä Gogissa. Siinä on ilmatorjuntatykki. Tollahan voi jyrsiä niinku ton BMPn hajalle tuolla Sergeillä, että... Näkyvyydessä on se huono puoli, että se on kaksisuuntaista. Ehkä mä en halua näyttää tulla veneelle itseeni, joten... Kumpikohan tästä Sergein käyttäjistä nyt oli se ampuja? Oliko se oikein vai vasemman puoleeni? Okei, toi huomas. Okei, Sergei pääsi ampu. Todistetusti. Tämä ei ole siis mikään sotasalaisuus.
Siinähän on just se ongelma Flashpointissa, kun ne saattaa nähdä tosta puskasta läpi. Oh, nyt se liikkuu. Naama. Okei. Okay. Se oli vähän silleen niinku tässä Flashpointissa, mitä enemmän sä ammuit, niin sitä enemmän voitiin havaita. Kukaan ei lantanut Petri Hongalle käsikranaatteja, koska tämän piti olla tiedustelutehtävä. Mutta niin kuin aina ennenkin tiedustelutehtävät saat, se olikin ihan nuotio, mitä mä ammuin. Mun pitäisi tämän se nähdäkin tästä. Tässä ollaan menty, kun okei, tellun kanat eteenpäin. Kuka raskas aikoinaan? Siis Arma Ykkösen ensin. Siis tää on ollut tosi raskas. On itse asiassa edelleenkin raskas, koska tää ei osaa käyttää grafiikkakortteja. Tää just sitä aikaa ollut, kato 2001, että porukalla on ollut 486, jotkut kyllikinkin jäsenet oli pelannut tätä niin kuin 486, mikä osas jakso pyörittää muutamaa sotilasta ja tankkia. Sitten se demoversio. Mutta on edelleenkin, se yrittää kaiken tehdä prosessorilla. Plus 104 kilometrin saari, niin joo. Niin kyllähän tämä on ollut raskas. Et sä voit olettaa, että aina niinku uusimmat huippupelit, niin ne tehdään niinku niin, että just jaksaa se nykyinen rauta pyörittää. Mutta joo, se on ehkä ollut kaikista huonoin piirre tässä, että taas sinko muuta. Sinkoja, joka ei ikinä voi olla liikaa. Jotenkin tässä pelissä opin sellaisen. No, kaksi sinkoa ja mä tainan ottaa kaksi satsua. Riittäisiköhän se? Relight my fire. Pauksen käsikranaatit. Jo kyllikissä ei oikein ikinä käytetty muistaakseni silloin käsikranaatteja, kun siinä oli, niin se on tuo toisella puolella. Rannalla on Sergei. Arma 2 sain itse kärsiä. Se alkoi Arma 2 alkoi olemaan sellainen skripti moottori ja muut semmoset niinku sillä ihan hyvin kunnossa, mutta tää oli sillain niinku tää on ihan oikeesti ollut roskispalo. Tän skriptimoottori. Käsikranaatti olisi ollut edelleenkin se kiva ratkaisu. Miten se meni? Oliko tää alun perin Arma Operation Flashpoint? Tää oli Operation Flashpoint, mutta siinä kun nää tosiaan niinku tsekkiläiset niin Bohemia Interactiven kaverit, niin ne joutui Codemastersin brittiläisen julkaisijan kautta, niin kuin tämän julkaisun. Niin Codemasters omisti nimen. Yps, niin joo, se kuski. Codemastersin pojat omisti nimen, ja nämä omisti tämän moottorin. Joten Codemasters julkaisi itse sitten sellaisen noin 45 sekkaa räjähdykseen.
Joo, elikkä niin kun ne julkaisi tämmöisen Red Hammer-nimisen kampanjan, mikä mulla on tuossa hyllyssä, eli mä voisin vielä itse asiassa vielä pelatakin. Ihan laillisesti jopa. Jatkan tarinaa seuraa. Silta on tukittu. Ja siinä vaiheessa, kun Bohemia lähti eri teille Codemastersin kanssa, tosin täytyy muistaa, että se ei ollut ihan täysin niin kuin pelkästään Codemastersin vika, vaan niin kuin näiltä toivottiin niin kuin Operation Flashpoint 2. Ja niillä kesti niin kuin sillai, monestakin syystä tosi pitkään. Niin sitten tosiaan Codemastersi päätti itse tehdä Operation Flashpoint 2. Mikä oli Red Dragon Rising, mikä oli, siinä on samoja elementtejä, mutta se on käytännössä eri tota noin, niin kuin peli. Mutta se sillä on ainoastaan periaatteessa niin kuin nimi niin kuin, nimi yhtäläisyyttä niin kuin tämän pelin kanssa, kun taas Bohemialla oli no oikeudet itse peliin, niin nehän julkaisi sitten niin kuin Arma Assault nimellä. Arma 1 oli niin kuin käytännössä se mikä piti olla Operation Flashpoint 2. Se on hyvä, kun ei näe oikein mitään, niin... Me ollaan vähän aukeilla tässä. Kiville. Eihän se ollut hyvä edes. Mikä? Arma 1. Arma 1 oli vähän semmonen me. Eikö siis Dragon Rising. Joo, ei sitä hirveästi kehuttu. Sanotaan niin päin. Mä en ole valitettavasti pelannut sitä. Muuten voisin ehkä kertoa enemmänkin, mutta joo, se oli silleen. Kun taas ongelma vähän tämän kanssa oli se, että Arma 1 kanssa oli se, että ne on aika paljon toistanut tätä samaa kuvioa sitten myöhemmissä Arma 3 asti. Paitsi toi Arma Reforger. Se on, ui, se on hieno. Se on hieno peli. Se on ihan ultra realistinen, plus siinä ei ole pukittavat fysiikat. Tässä jokaisessa pelin sarjan osassa on pukittavat fysiikat. Armasta niin kuin, on tullut niin tosiaan, niin kuin, Arma 3 on tullut ihan jopa meemejä siitä niin pukittavasta fysiikasta. Mutta ne on jo näistä tota, no, tästä pelistä lähtenyt liikkeelle. Siinä on just se, että niin toi mekin ollaan eiltu panssarivaunua tonne puhelinlangoille ihan kirjaimellisesti. Nyt joo, se voisi sen Red Hammerin kyllä joskus pelata. Jos mä viitsin oikein paljon, niin saattaisi jopa avata editoria muuttaa Red Hammerin niinku vastustajan yksiköt niinku suomalaisiksi. Se olisi aika läppä, mutta se on vaan kryptattu se tiedosto, niin se pitäisi ensiksi avata. Enemmän työtä. Häviää sitten esimerkiksi squadille. Joo, näin on ihan mahdollista, että on tosiaan. Squadia on tosiaan niin kuin kehuttu aika paljon. Siinä on sissit. Ja venäläinen vene. Ja PTR. Nyt ei näytä hirveän hyvältä tää tilanne. Pojilla ei mene ihan kyllä nyt hyvin. Perkele, tuo oli minun kyyti. Nyt täytyy keksiä jotain jääkkiä.
Okei, nyt ollaan linjojen takana. Kiva. Home run. Sissileiriin pitäisi päästä. Ja siellä on tota noin niinku... Mistäs me lähdetään? Okei, tästä. Ja tässä ei siirry noi kamat tehtävästä toiseen. Sinä Resistansessa, mikä on todella hyvä kampanja, alkuperäistä Operation Flashpointia, se on itse asiassa järjestyksessä toinen lisäosa, niin siinä on sillä, että sä saat niinku pidettyä ne kamat, mitä sä sun kaverit poimii tota tehtävissä. Joo, mutta squadia on kyllä kehuttu siis. Ja mitäs tuolla? No okei, okay. Siellä on leiri. Jos tätä pelaisi veteraanimuodossa, niin sitten pelaisi vaan first personna ilman tätä näin niin kuin tähtäintä tässä näin. Mutta niin kuin mä totesin niistä käsikranaateista, meinasin puhua, niin Kyllikissä niitä ei juurikaan käytelty, kun veteraanissa sulla ei ole tätä tähtäintä. Sä voi joudut vähän niin kuin arvailemaan, missä sun kursori on ruudulla ja heittämään granaatin siihen suuntaan. Niin se on vaan sillä niin tuntemattomien kanssa pelatessa oli niin sillä niin kuin iso hazardi. Tämä helikopterin ääni muuten. Reitti menisi tuosta kalastajapaukamasta. Tässä on muutenkin ongelmallinen ehkä tää niin kuin kursori, mikä tuossa ruudulla on, koska siitä tulee sen verran perspektiiviharhaa, että tällä ei oikeastaan osu mihinkään. Siis mä käytän sitä vaan niinku siis aketuksessa siis sisätiloissa, missä ampuma etäisyyttä muutaman metrin. Onko siellä on savua? Ei savua ilman tuulta. Katsotaan ympäristö ensiksi. Tähän jos tässä pistää piirtoetäisyyden 4 kilometriin, tää peli vaan kuolee yksinkertaisesti. Koska te yrittää edelleenkin tehdä vanhalla koodilla kaiken yhden prosessorilla, ja tämä on todennäköisesti suunniteltu siihen siinä aikana, kun prosessorissa nyt ei prosessoreita ei ollut hirveän montaa päällekkäin, että montaako korea se osaa oikeasti käyttää. Eli se Cold War Assault-versio, Arma Cold War Assault, niin ei ole päivitetty käytännössä mun mielestä yhtään. Okei, siellä on venäläinen sotilas. Kaveri on varmaan muuten tuossa... Nuoti olla. No, tämä oli sitä aikaa, kun luotiliiveistä ei ollut tietoakaan. Se Crosshairissa on vähän hassu tuntuma muutenkin. Joo, se on tosi hassu. Se ei ole ihan... Se on vähän sinne päin. Et jotenkin tuntuu siltä, että... Aha. Moni asia tässä pelissä on vähän niinku sinne päin, mikä on vasta korjattu sitten Arma 1 tai Arma 2. Mut Bohemia, niillä oli aika pieni miehitys kuitenkin siinä vaiheessa, kun ne teki tän. Et sen ei ymmärtää, että tää on verrattain tehty halvasti. No siinä se on. Eliminoimme niiltä vartiomiehiä. Etäisyyttä kokeillaan, jos tää granaattitemppu toimisi.
täytyy myöntää, että mä nykyään käytän granaatteja huomattavasti enemmän kuin ennen vanhaa. Okei, niitä oli kolme tässä. Smoke shell. Pistooli. Tuota tässä toinenkin smoke shelli. Tullaan pakenemassa. Toi on ihan kohtuullisen hyödyllinen toi smoke shelli. Eli FTF-modissahan ei niin kuin ole sitä ongelmaa, että niin vastustaja ei näkisi. Yksittäinen jannu tuossa seisoo. Voi ei. Nyt meni puihin. Se oma, niin omat niinku omien odotusten niinku managerointi, niin se tuntuu puuttuvan niinku pelaajilta. Mut se on jotenkin aina puuttunut, että se ei välttämättä ole silleen niinku mikään kovin uusi juttu. Mutta tietysti Duke Nukem Foreveriäkin tuli 14 vuotta odotettu, että kuinka järkevää se nyt sitten loppujen lopuksi on ollut. Ja sekin on mielenkiintoinen juttu, että kuinka pitkälle ne oli jo loppujen lopuksi tehnyt Duke Nukem Foreveriä, siis silleen niinku 98 tienoilla. Ja sieltä tulee taas partio kohti. Niitä on aika paljon. Ääni menee partioreittiin. Sitä ei mitään suojaa, ei täällä oikein oo suojaa. Sitten vaan otetaan lähin hyvin toimittu honka. Tuo tukikohta oli pitkään meiltä piilossa. Tietojen ansiosta voimme hyökätä sinne lähiaikoina. Loppu. Joukkueen verran sotilaita. Okei. Okay. Eli pojat on tulossa syliin ilmeisesti. Tai sitten ei. Johtajahan niiltä kannattaa ampua varmaan ensimmäisenä. Kaksi nappia pohjassa, niin tää itse asiassa juoksee huomattavasti nopeammin kuin normaalisti. Sitten
se väsyy, että se ei ole hyvä juttu. Tästä teräsbetonipuutosta. Joo, se suojaa suoraan äärestä. Osuutko me tohon maahan edes? Okei, nyt. Ja. Joskus sitä voi rampoilla, toisinaan taas ei. Muissakin missioissa voi ampua vaikka koko oman tiimin ja suorittaa mission silti loppuun. Vähän pettyy, mutta ihan hauskaa annetaan suorittaa miten vaan. Ei aivan miten vaan. Sä saat miinuspisteitä, jos sä ammut omia. Ja tämän jälkeen sun omat kääntyy vihamielisiksi sua kohtaan. Elikkä suomeksi sanottuna älä ammu omia. Siellä on tankki. No, toi oli huono idea. Okei, nyt se suuttu. Tätä vaan valitettavasti täytyy ladata pystyssä, että se on... Joo, näytä vaan se teillä huolimulla. Tää poistuminen tästä paikasta voi olla vähän sellainen niinku... jopa vaarallista. Eikö toi yksi ei elossa vai ei?
kiviltä joku suojapaikka. Tässä oli joku auto ja koittaisin ajaa kauemmas. Niin, tässä on se ongelma, että mikä niin kuin Flashpointissa on niin kuin kulkuvälineiden kanssa. On se, että niin kuin, no, jos sä oot jossain tankissa tai näin edespäin komentajana, sä näet tutkan. Ja heti, jos on kohde, missä on miehistö sisällä, ajoneuvo, vaikka polkupyöräkin on tehty vaan moottoripyörän pohjalle, niin se näkyy siinä tutkassa. Eli tekoäly maagisesti näkee kilometrin päästä, että sinä olet siinä polkupyörässä tai tankissa tai missä vaan. Okei. Eli se on vähän niin kuin silleen ongelmallinen tilanne. Et sen takia meillä oli niin kuin jatkuvasti pysyväismääräys, esimerkiksi Kyllikissä monin pelissä, että ajoneuvoon ei mennä ilman lupaa. Koska tekoäly näkee aivan liian hyvin. Sama puki oli muuten Arma 1. Mä jossain MP-tehtävässä oli sillä, että tykki, 105 millinen tykki, sniputtaa parin kilsan päästä vuorenlaelta. Oh no. Joten tekoälyllä on vähän niinku taipumusta tän perheen peleissä sniputtaa. Jos sille antaa mahdollisuuden. Niin sen takia niinku ei, mä en suosi niinku mitään pehmeä ihosta ajoneuvoa. Joku pasikin on sillä, että se yksi kessi, se on vainaa. Että niin kuin, se ei ole niin kuin, siellä sinne todennäköisesti jäi muuten yksi tyyppi henkiin, mutta ei se mitään. Mutta joo, mä olin yllättynyt, että tää toimii näinkin hyvin siis nykyisellä laitteistolla, kun esimerkiksi meidän suosikkipeli SWAT 4 mudattuna, niin siinä on muistivuotoja ja kaikkea mahdollista. Se on sen tää 2005 peli, tää on 2001 peli. Onko tää Rukajärven sissitehtävä? Ei oo Rukajärven sissitehtävä, vaan 1.4. Tää on ihan FDF-modin kampanja. Alkuperäiskampanja loppupuoliskolla. Mä pelasin sen aika pitkälle itsenäispäivänä, nyt finataan se. Joo, en oo 1.4 pelannut taas sitten niinku. Ja se jotenkin sillä jäi vähän paitsioon, että okei, ihan hieno, mutta kaikki odotti vielä Arma 1 siinä vaiheessa. Niin se 1.4 ei saanut sitä huomioon, mitä se ehkä olisi ansainnut. Mutta joo, sissitehtäviä on tosi paljon FDF-modissa ollut alusta lähtien, koska siinä on se hyvä peliluuppi, että mennään ryöstämään aseet itselleen ja sitten tuhotaan jotain isoja juttuja ja vastustellaan tietysti kaikkea. Pelit ja vempeleet ja panssarivaunut ja muut tämmöiset, ne ilmatuki, ja sulla ei oikeastaan yhtään mitään, sulla on vaan niin kuin sotilaan taidot. Niin sisseily on tässä ihan hyvä tota noin niin kuin, hyvää antia niin sanotusti. Ei ehkä ihan niin pahasti niin kuin tämän pelin niin kuin heikkoon, että näy niin kuin sissitehtävissä. Pojat on kyllä pistänyt nuotion ihan väärään paikkaan, mutta täytyy nyt sanoa, että tämä ei ole mikään kunnollinen sissileiri. Ovat aika, eikä ole varjotiot miestäkään, voi ei. Jees. Lopputrikkeri toimi. Kyllähän siinä tuli vähän tuhoa aiheutettua.